Hyvää huomenta. Tai ainakin se on huomenta mulle. Tänään on nimittäin ensimmäinen päivä, kun monen työn mies menee töihin. Siis ihan niinku töihin. Mutta millaisesta työstä on kyse ja miten tää ilmoitettiin? No. Mulle soitettiin perjantaina ja sanottiin, että hei, maanantaina aamulla olisi yksi duuni. Ja se teki huomenta. Niin, no sit kysyin, että mikä duuni se on? Se on Tepsin jalkapallokentän aitojen rakentaminen. Joten mun seuraava missio on löytää se kenttä. Ja koska mä oon just Turkuun muuttanut, niin mä en oikein tiedä missä se on, joten mennään etsimään. Pienen etsimisen jälkeen mä oon todennäköisesti löytänyt oikein paikan. Missä mä tiedän sen? No, ensinnäkin tuo suoraan edessä on jalkapallokenttä, missä on jalkapalloilija. Ja toinen juttu on se, että Tepsin logo. Joten 1+1, mä oon oikeassa paikassa. Yhteyshenkilö tavattu ja mun kohteeni odottaa tässä siirtämistä. Ei vaan aita. Ensimmäisen nurkan rakentaminen. Aina tästä tulee käveltyä ihan kivasti. Noniin, nyt on duunit tehty. Eli 4 tuntia aitojen kasaamista ja tavaroiden siirtämispaikasta A paikkaan B. Ja no mitä muuta voi odottaa? Ulkona kun teki duunia, niin tietenkin sai nauttia hyvästä ulkoilmasta. Ei tullut vettä, vähän aurinko paisteli jossain vaiheessa. Ja koska on aitojen siirtämistä, niin ruumiillista työtä, mulla on kädet niin kuivat, sanotaan nyt näin. Että kyllä se oli kuitenkin sen arvosta, vaikka ja alkoi vähän kolottaa. Mutta propsit siitä, että ensinnäkin siellä oli kivasti niin kuin monen ikäistä porukkaa tekemässä sitä. Meitä oli yhteensä siellä 4. Ja mä varmaan olin vanhin niistä. Mutta siellä oli myös alle 18-vuotiaita ja tämmösiä. Ja ne teki kans. Ja oli kuitenkin hyvä yhteishenki, siellä heitti vähän läppää ja kaikkea muuta. Oli kyllä hyvä reissu. Mä tykkäsin. Mutta mikä sitten on seuraava? En tiedä yhtään. Mulle ilmoitellaan näistä ja minä menen paikalle ja sä tulet mukaan. Joten mennään seuraavalla kerralla. Minä menen kotiin lepäämään. Mä oon ihan poikki. Mun yleiskunto on niin huono, anteeksi. Mut jes, nähdään seuraavalla kerralla. Se on moro!